Niilo Holopainen, 7c. Kiteen helluntaiseurakunnan tsemppi stipendi oppilalle, joka ei ole lannistunut vastoinkäymisistä, vaan on osoittanut periksi antamatonta asennetta ja uskoa tulevaisuuteen. Ukko-Pekka Hyvärinen, 9c. Pohjois-Karjalan osuuspankin esimerkin voima stipendi oppilalle, joka kuluneen lukuvuoden aikana on onnistunut koulutyössään sekä luokka- ja kouluyhteisössään. Martta Väkeväinen, 8c. LCIT Keisarinnojen stipendi myönteisestä asenteesta omaa ja muiden opiskelua kohtaan. Meiju Halonen, 9c. Sitten oppilaskunta. Eli oppilaskunta on hyvän toveruuden kilvassa ja hymyveistoksissa valinnut sitten 7. 8. 9. luokalta oppilaat ja lähdetään sieltä 9. luokasta. Eli hymyveistokset. Ja nämä todellakin on sitten siellä luokanvalvojen ja kintakaan siellä. Eli 9. luokka, Sanni Laasonen, 9b, Tytti Matikainen, 9b. 8. luokka, Anssi Halttunen, 8b, Jasmin Kuho, 8b. Luokka 7, Victoria Vauhkonen, 7b ja Juho Ruotsalainen, 7c. Sitten viimeinen jaettava stipendi ja muistaminen, eli oppilaskunnan hallitus. Kiitoksia teille erinomaisesta työskentelystä muuten tänä lukuvuonna. Esimerkillistä toimintaa, kyllä, samoin takaisin. Todella hienoa toimintaa. Oppilaat ovat osallistaneet meitä henkilökuntaa toimimaan mitä ihmeellisimmissä kisoissa ja kilpailussa. Siitä haluan kiittää kyllä teitä, ja kiitoksia tästä fysiikaalassa olleesta headmaster-roolista. Se oli kyllä ihan tosi mielenkiintoinen. Kiitoksia. Mutta oppilaskunnan hallitus kumminkin haluaa kiittää ja muistaa oppilaskunta toiminnassa kunnostautuneita 9-luokkalaisia diplomeilla. Ja ne löytyvät tuolta todistusten välistä. Eli 9A Olivia Lamminen ja Stina Timonen, 9B Helmi Aikio, Anton Parviainen, 9C Meiju Halonen, Samu Lappalainen, 9D Mona Ikonen ja Emma Nenonen, ja sitten 9E Ilari Kuustinen ja 9J Pyry Karhinen ja Daniel Sorri. Ja nyt sitten. Thank you.
Hakkarainen Vanilla, Jaku Hakulinen Jose, Halttunen Saku, Ikonen Mikko. Karvinen Johanna, Lampinen Olivia, Mynttinen Misael, Mähönen Emma. Orponen Roosa, Orva Malika, Pirinen Jimi, Silvenonen Jani. Sorsa Ville, Timonen Stiina, Toivanen Vinja, Viitanen Juuso ja Vileen Arne. Sitten 9. B-luokka ja luokanvalvoja Anne Länenpää. Aikio Helmi, Alhainen Valtteri, Eronen Senni, Hakkarainen Per. Thank you.
Kuustinen Ilari, Kuustinen Satu, Sonne Juho, Paavo Love, Meeri Maxi. Saarinen Aino, Sorri Daniel, Sorsa Camilla, Stranden Tino, Väkeväinen Aleksi.
kutsuvieraat ja koulunväki. Siitä on kulunut 3 vuotta, kun me nykyiset 9-luokkalaiset saapuimme seiskoille. Nämä 3 vuotta pitivät sisällään paljon stressiä, ahdistusta ja monia kyyneleitä. Olemme kasvaneet oppilaina, ihmisinä ja ystävinä. Opettajat, henkilökunta, kuraattorit, psykologit ja opot ovat valmistaneet meitä toisen asteen opettajia varten. Meidät sitten lukioon, amikseen tai molempiin. Tahdomme kiittää kaikkia koulun henkilökunnan jäseniä siitä, kuinka jaksoitte työntää meitä eteenpäin opiskelua ja motivoinnit. Kuuntelitte, jos jokin painuu mieltä tai pystyy tulla keskustelemaan ihan muuten vaan. Erityisolot vaikuttivat paljon 7-8 ulkoon. Välillä pidimme kasvomaskeja muotituntia putkeen, pesimme jatkuvasti käsiä ja pidimme turvaväliä. Kaikki tämä täysin uudessa ympäristössä aiheutti monille stressien paineita. Haluamme myös kiittää huoltajia kaikista tuesta, mitä olemme saaneet näiden vuosien varrella. Nyt kun on meidän aika poistua peruskoulusta, monilla on varmasti haikeaa tai tyhjä olla. Mutta pitää muistaa, että tästä hetkestä pitää nauttia. Tsemppiä vielä kaikille seiskoille, sillä teillä on vielä 2 pitkää vuotta edessänne. Myös kaseille, te olette ensi vuoden koulun vanhimmat, joten nauttikaa ja näyttäkää nuoremmille mallia. Sen vuoksi käytänkin usein termiä klassikkojen klassikko.
opettajien kannustus, myönteinen puhe ja ne silmälasit, joilla nähdään jokaisen lapsen sydämen asti, ovat käsittämättömän voimakkaita tehokeinoja tuupata lasta oikeaan suuntaan oikealla hetkellä. Ja ne antaa tärkeimpiä muistoja aina aikuisuuteen asti. Haluan uskoa, että jokainen opettaja on kiinnostunut löytämään oppilaista ne vahvuudet ja oivallukset, joiden avulla oppilas oppii ja innostuu.
Kiitän alueen.